Ma c'ho l'altro, è brutale! Ah, esatto, è Satana! Yes! Nyt on joulukuu! Hyvää joulua sullekin! Tullu on kyllä hieno kuusi! On 6/5! Siis niinku joulukuus? Niin! Meillä nyt kaadettu kuin kuusta! Eikö se ollut ihan hyvä? On se ihan. Ihmiset tuli niin joulutunnelmissa, että pojat, täällä on nyt joulukuusi. Itse kaettiin. Se on niin hieno. Tää on kyllä muokkakuusi. Mitähän me saadaan joululahjaksi? Ei sitä voi kukaan tietää. Tänä vuonna kukaan ei saa lahjaa. Kuka vittu se oli? Se oli minä. Oh my god! Se on oikein tattu! Torpa kiinni ja kuunnelkaa. Joulupukille iski aivan järkyttävän kova kaamosmasennus tänä vuonna. Eikö se läski paskeaksen nyt noustele sänkystään ylös? Saati jakaa lahjoja kellekään. Ainut asia, mikä sitä nyt piristää, on teidän videot. No, kai me voidaan joku hauska joulusketsi. Joo, oikeastaan. Ei! Joulupukimiestä ja sketsit on aivan paskoja. Aha. Mitä ihmettä? Siinä on säkissä 24 haastetta. Te tiedätte mitä tehdä. Haasteita? Ei helvetti! Peace out, bitches! Siis, tähän meinaa sitä, että meidän pitää tehdä haastekilpailu! Se pukki kyllä ihan sadisti paska. Ihan perus jonne. Niinpä. Tästä hyvää. Morjens! Elikkä nyt ideana on se, että me tehdään 24 päivän pituinen haastekilpailu. Poikkeuksena normaali haastekilpailu tässähän on siis muutakin kuin se, että tää kestää 24 päivää. On esim. Se, että niinku pisteet jaetaan tällä kertaa eri tavalla. Elikkä jokaisen haasteen jälkeen me määritellään sen suorituksen mukaan pisteet, että ne ei ole niinku ennalta määritellyt. Ja joka päivä yksi meistä tekee sen haasteen. Jes, ja yksi haaste per yksi video. Muuten tässä on aika lailla, että otetaan vaan sieltä pukisäkistä se haaste ja tehdään se. Ja nyt tehdään todella merkittävä kivipaperisakset, joka ratkaisi koko joulukuun niin kuin kulun. Kyllä. Let's fucking do it. Fuck! Aloitan. Minä olen viimeinen. Tuntuu, että niin tuntuu hyvältä olla ensimmäinen. Saa ekana sen niin kuulutuksen niin. Alta pois, ettei tarvii montaa päivää jännittää. Joo, joo. Matti tässä auttaa niinku... Mä autan vielä niinku 2 päivää. Niin. Oikeesti kuvataan nyt tänään. Siis oikeesti ei kuvata montaa asioita yhdessä päivässä, mutta... Ei ole pientä se illuusia. Nää on siis kuvattu joulussa. No niin, mut ei kun asia. Harry goes first. Yes. Yes. Tästä lähtee. Mä alko pissittää, niin mä raavin mun jölliä. Mitä? Noista ne just aina valittaa kommenteissa, kun raapitaan mun niin. Onko ihan pakko oikeesti raapia? Niin. Siis onko nyt ihan pakko oikeesti? Eikö meikään täällä auttaa huhu, hirveä kuulutus. No ne. Kattokaa tätä säkin kokoa. On muuten ihan valtava. Siis täältä pitää kaivaa joku pieni lattu täältä pois. Kunnian sä oot aloittanut tämän kalenterin. Älä lattu! Mä jättävä startti. Joulukoristeiden rikkomis. Oh shit! Mä rikon joulukoristeita. Mun ruumiosin. Nyt etsitään tuosta kuusesta jotkut sopivat koristeet, mitkä mä voin rikkoa. Joo, etihän sieltä. Olisiko sieltä? Mitkähän sitä ottais? Mitkähän on semmoset hyvännäköis tuo? Mitä helvettiä? Hetken, mikä se? Mikä se on? Suoraan sittari hyllyyn. Siinä on koristeet. Selvästi ostettu tarjousintaan 4 €. Baby's first Christmas. 2014. Viimaa, kun se oli tarjouksessa. Se on aika akkuret silleen kertaa ensimmäinen haaste, niin... Nee. Baby's first Christmas, niin kuin tää on niinku... No, baby's first niin. Challenge. Päivää! Ota N! Y! T! Pitäis mulla laittaa aurinkolla sit ihan silmäturvaa? Joo, toi on kyllä ihan fiksu video. Nyt! Oh. Ai! Se sattuu ihan vituusti! Se lukaa vedä tässä pallon. Hei! Kato tänne päin! Hei! First blood! Kato tänne päin! Alku huimaa vähän. Noni. Eikö se toisen pää? Nyt se toisen pää! Kato toisen pää! Oh my god! Noni. Nyt!
Oi vittu. Kyllä se taisi rikki mennä. Kyllä se taisi rikki. Ei se mennyt koko ajan. Vielä toisen kerran. Vielä toisen kerran. Noni. Noni. Musta tuntuu, että sulla on kohta aivotäräys. Musta tuntuu, että niinku, koska mua jännittää niin paljon, niin mä en... Niinku mulla on adrenaliini, niin mä en edes tunne tota vielä, mutta mulla on hirveen päässä myöhemmin. N! Y! T! Nyt! Oh! Nyt! Oh! Lähti lakkikin! Se meni lomma. Ai hitti kun... On se kestävä kyllä. On se kyllä aika hyvin, että sä sait päähän, että ois rikki niinku. Siinä on, oi helkkari. Tuntuu, että se tuntuu pahemmalta, kun se näyttää. Se näyttää aika, se on tosi punainen, se näyttää, että siinä on mustelma. Näin. Näyttääkö? Näyttää. Se saattaa myöhemmin tullut mustelma. Kyllä mä sanoisin, että kyllä me annetaan Harille 3 pistettä. 3 pistettä. 3 pistettä. Kyllä. Well earned. Nice guys. Se on hyvät pohjat. Hyvä alku. Yeah. Huomenna uusi video, samaan aikaan. Luukku 2. Muistakaa kattoo ja haipata ja kertoo friendille. Pakkohan saa nyt sanoa, että selvästi tästä joulukuusta tulee haastava. Kerit, koska haasteet. Toi ei tajua sillä aivotärää. Hyvä vitsi!